Ja tervehdys ja oikein paljon tervetuloa taas uuden videon pariin. Tämänkertaisessa videossa tehdäänkin sitten hiukan entrailuhommia ja kohteena meillä on tämmönen vanha vaatekaappi. Ja tämähän on tosiaan Kalliomäen talon vanha kaappi. Ja tämä kaappihan on tässä nyt vuosia jo odottanut sopivaa ajankohtaa tuolle kunnostukselle. Ja nythän se sitten on koittanut, kun sille on tiedossa lämmin sisätilapaikka Kalliomäen makuuhuoneesta. Että jos tätä olisi lähtenyt entrailemaan vaan sillä lailla, että tämä veisi takaisin kylmään ja kosteeseen varastoon, niin se menisi sitten ennemmin tai myöhemmin hukkaan se korjaustyö siinä, kun se taas rapistuisi. Mutta nyt se saadaan tosiaan arvollensa kuuluvaan paikkaan sisälle ja lämpimään. Ennen kuin tässä nyt töitä aloitetaan, niin kartoitellaan hiukan noita vaurioita, että mitä korjaustoimenpiteitä tämä vaatii, ja sitten toi pintakäsittely, että mitä sille tarvii tehdä. Tämä vaikuttaa siltä, että tässä on vaan jonkin sortin petsaus, että siinä ei ole mitään lakkaa. Sen saa tuosta aika helposti todennäköisesti hivastua vaan tuon pinnan. Ja vetimet ajattelin ihan kokonaan uusia. Nämä on vähän tommoset turhan arkisen näköiset, että joku keksitään siihen vähän jotain kivempaa tilalle. Metallia ajattelin niin materiaalina tällä lailla lähtökohtaisesti. Sitten kurkataan tätä laatikkoa. Tämä pelittää suhteellisen hyvin. Ja täällä on muuten hienot oikein puusepän tekemät piilolohenpyrstöliitokset. Siinä on käytetty aikaa ja vaivaa, kun tämä laatikko on tehty. Mutta tästä nähdään, että tämä laatikon etuosahan se on tuosta liimausauennut, niin tuohon meidän tarvii koittaa ujuttaa liimaa ja pistää puristukseen. Muilta osin tämä laatikko onkin varmaan sillä lailla, että todennäköisesti kun hivasee ja maalaa tuon sisuksen, niin se riittänee siihen. Sitten täällä on tämä otsa, niin se nyt on tuossa vähän tuolla lailla näennäisesti vaan, eli tuolta on liimaus pettänyt ja jäänyt itse asiassa pieni pala tuonne. Meidän tarvitsisi siltä kyniä. Tuossa kun vähän tarkastelin lisää, niin hoksasin, että se on ainakin tästä kolmiosta ollut liimattuna. Ja sitten tämä kolmio on tässä kansilevyssä kiinni, ja nämähän on eri puuta. Nämä kehykset on koivua, ja tämä on jotakin havupuuta. Niin tuo kosteuseläminen tai tuo kuivuuskutistuma ja laajeneminen on se hiukan erilaista, ja ei sitä varmaan kannata alkaa koivua tuon männyn kanssa liimaamaan yhteen. Tämä kanssa hävitetään tästä, että tähän ei ole ikinä, itse asiassa on tuossa, on siinä ihan lukkokin tuossa, mutta en tiedä onko sitten mennyt rikki vai mitä, mutta täällä on tämmönen, tämähän me poistetaan ja tosiaan vetimet uusitaan ja keksitään tuohon joku kiva hela sitten tuohon lukonreikään. Ja tää on varmaan semmonen, että noita ei tuskin tarvi uusia noita taustavanereitakaan, että maalataan se vaan. Sinne on sitten mukavampi pistää vaatteita ja vuoden vaatteita. Täällä on semmonen tupakan haju vähän niin sisällä mielestäni havaittavissa. Se ei olisi toki kovin yllättävä juttu. Tässähän on muuten ihan vaneri ja kaikki nämä. Tässä on tällainen niin peilirakenne, että on umpipuuta kehykset ja sitten upotettu vanerit vaan. Niin tämä on tosi kevyt rakenteinen, ja tämä ovilevy on toki tällä lailla, nyt kun se on kiinni, niin hivenen kiero. Ei ihan tasaisesti asetu, mutta en usko, että sillä nyt kannattaa lähteä tekemään mitään sen kummemmin. Siinä voi käydä jopa niinkin hyvin, että kun tämä sitten tulee sinne sisätiloihin ja se siitä asettuu, tai sitten ei, se jää nähtäväksi. No täältähän on sitten täältä takapuolelta niin tämä kehys hiukan auennut liitoksistaan. Kaikki on kyllä ehjää tai ehjän näköistä, että riittää, että ne tuosta liimaillaan sitten paikoilleen. Ja täältä on tämä vaakapuuni lähtenyt tuolta liikkeelle, ja samaten sitten tuolla alapuolella
on tuo vastakappale, niin ne tarvii sitten liimata toisiinsa kiinni. Ja tämä myös näyttää siltä, että kun tuossa on tuo huulos, niin tässä on joko ollut, tai ainakin ollut tarkoitus pistää vaneri tähänkin tänne alas, niin se voitaisiin sitten tähän katsoa. Siellä näkyy hiukan jotain nauloja, niin kuin siinä olisi jotain ollut, mutta en tiedä sitten, kun tuossa reunassa ei ole naulan paikkoja, että se on saattanut jäädä kesken sitten. Onko vaneri loppunut kesken, kun tuossa näkyy, että tämä on niin kuin jatkettu tuosta ja laitettu sitten saumapaikkaan tuommoinen vahvistus, niin siinä voi olla sitten, että vaneri ei ihan riittänyt tällä kertaa, niin se on jäänyt vähän niin kuin puolitiehen. Tämä päällinen on tämmöinen ja oikeastaan se ei sieltä tule näkymäänkään sitten, että se varmaan sitten maalataan sitä piiloon ja oli vähän ajatuksena, että tähän tulisi vitriini päälle, niin laitetaan tänne sitten vähän koristeesineistöä. Sitten muuta voitaisiin riisua täältä kaikki nämä naulakot kanssa pois, kun tänne tulee hyllyt sisälle. Sitten tämä oven vedin. No sitten olisi liimailujen vuoro. Mä oon heittänyt tämän kaapin nyt tällä kumoon, että päästään näkemään kunnolla mitä täällä on. Eli tuo kehys on tuosta irti. Luulen, että se kaipaa siihen vähän liimaa tuohon liitokseen. Sitten tämä pohjakehys on tuosta ratkennut. Ja tämä on myös irtonainen kappale tässä, että se pitäisi varmaan tonne päähän koittaa sitten liimata. Ja en tiedä, siellä voisi olla paikallaan, että jos sen saisi tästä kolmiosta ruuvattua vielä lisäksi, kun se nyt on vähän tämmöinen hankala. Ja sitten tämä puu tulee sitten tuohon liimaukseen. Uskoisin, että siitä tulee ihan riittävän kestävä. Tämä on tämmöinen tosiaan kevytrakenteinen kaappi, niin tässä ei ole semmoista kuormitusta sikäli. Ja sisällekin tulee vaan sitten tosiaan niitä vaatteita, että ei mitään hirveän raskasta kamaa. No niin, aletaan liimaan sitten tätä runkokehystä tästä, eli tämä täytyy koittaa saada liimattua tämä liitos. Sitten tuolla ylempänä toinen, mikä on hiukan auki kanssa. Mä koitin hiukan naputella tätä varovasti auki, että saadaan molempiin liitoksiin lisää liimaa. Sitten puristetaan se tästä kohtaa ja sitten sieltä seuraavasta liitoksesta kiinni. Ja sen jälkeen sitten liimataan tuolla alapuolella olevat ne lisätuet. Pistetään tämän liitoksen tonne taustapuolelle kanssa liimaa, kun siellä on ihan vastaava tämmönen tappiliitos. Tätähän me ei haluta liimata tätä vaneripeiliä tähän kehykseen. Se saa olla sillä, että se elää vapaasti omaa elämäänsä. Mutta tuohon me halutaan liimaa. Ja pyyhitään sitten heti perään, kun on puristettu, niin noit ylimääräiset liimat kostellaan rätillä.
No niin, nyt on melko lailla tiukassa tuo liitos. Sitten pyykästään nämä liimat tosta. Joo, annetaan niitten sit kuivua siinä hetken aikaa. Sitten pistetään tänne kans liimat. Tuossa nyt tämän liimauksen kanssa. En ole ihan varma, että no tämä pää varmaan tarttuu hyvin, mutta tuosta en tiedä, kun tuossa alun perinkin tehty vähän huonoon paikkaan liitos. Siinä on tuo oksan kohta ollut ja siitä puuttuu nyt sitten tuommoinen möhkäle ja tuo ei nyt mikään kaikkein tiiveinkään sovite oo. Mutta ajattelin, että kun tätä ei ainakaan halua siis alkaa täältä ruuvaamaan, koska tämä on näkyvää puolta. Mutta me voitaisiin periaatteessa pistää täältä, mistä tämä puristin nyt tulee, niin kapea pitkä ruuvi tuolla lailla vahvistukseksi. Tehdään sinne esiporaus, niin se ei sitten halkaise ainakaan mitään, mutta mä veikkaan, että se melkein vaatii tässä ruuvia, että mä en ihan ton liimaliitoksen varaa laskisit tätä, että se on riittävän tiivis, että se kestää sitten myös aikaa, koska tässä on nyt se laatikkomekanismi sitten, että siinä tulee kumminkin semmoista edestakasta runnomista, että sen takia tämäkin on varmaan aikanaan pettänyt, mutta katsotaan, jos se saataisiin siitä kumminkin riittävän kestäväksi. Sitten olisi tämän laatikon päädyn liimaus. Tämä on sen verran napakasti tuolla lohenpyrstöliitoksissa, että sitä ei sitten lähdetä purkamaan, mutta katsotaan, jos saataisiin tätä sillä lailla vähän levitettyä tätä saumaa, että saadaan sinne sitten liimaa ujutettua. Aloitetaan nyt vaikka sillä, että poistetaan noit kaikki ruuvit ja noit vanhat vetimet. Noin. Uitetaan tosta nyt vaan liimaa ja tehdään sama juttu, että pyyhitään sitten heti märällä rätillä noit ylimääräiset. Sitä aika mukavasti tuntuu menevän tuonne saumaan ja oho, nyt meni tää yli. Tuosta sitten vielä pitäisi valua ihan painovoiman mukana. Koitetaan tosta nyt. Tolla lailla.
Putsataan tämäkin tästä heti kosteella rätillä. Sitten tämä on tämä yläpinta, mikä on valmiiksi jo vähän kovia kokenut, niin tää sinne ihan puulista. Katsotaan tosta, että noin nyt tasan nuo siihen melkein katsoa joku puristus. Saadaan se pysymään tuo samassa linjassa nämä laatikon etulaudan kappaleet. Se ettei tähän tulisi pykälää, niin sitä haetaan. Tuo paperi on tuossa välissä sen takia, että tämä kalikka ei liimaudu puuhun. On huomattavasti helpompi tuo paperi sitten siklin avulla raaputtaa pois, kun alkaa puuta sitten irrottaa ja se saattaa repiä tuota jompaa kumpaa puupintaakin rikki, niin alkaa siinä olemaan. Ei tunnu pykälää tuossa. Seuraavaksi on tämä ottalaudan vuoro. Mä tosiaan ajattelin, että tämä jos nyt pistetään tuohon ja sitten pistettäisiin pienet ruuvit tosta perään vielä. No niin, nyt alkaa nuo liimaukset olemaan tehtynä ja nyt täytyy vielä malttaa antaa niiden kuivua hetken aikaa, että pidetään puristimet kiinni ja katsotaan sitten sen jälkeen, että kuinka liitokset pitää. Tämä jakso alkaa olemaan tässä. Seuraavassa osassa käydään sitten läpi tämä pintakäsittelypuoli ja viimeistelyt, eli sitten käytännössä hiotaan nämä pinnat, tehdään uusi petsaus, vedetään siihen ehkä kuultoöljy päälle ja sitten tehdään noit uudet helotukset ja katsotaan toi lukkohomma, jos se saadaan vielä pelittää, niin se olisi hieno juttu. Niin ja toki, jos siinä saadaan aikaiseksi, niin tehdään sitten vielä ne uudet hyllyt tuonne sisälle ja maalataan myös tuolta sisältä. Kiitoksia taas oikein paljon, kun viihdyit videon parissa ja heitä kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut, niin nähdään sitten seuraavienkin videoiden äärellä.